Faija, hei. Mä tiedän, että Maarit ja Jukka on ollut törkeitä sua kohtaan, mutta hei, mun mielestä toi meni silti vähän överiksi. Pidä sä vaan poika huoli omista asioista. Mä en kaipaa nyt lasten neuvoa. Joo, et vissii kuin ilman neuvojakin käyttäydyt niin lapsellisesti. Käyt naisen kimppuun ja tappelet Jukan kanssa. Pääkin. Hei. Kalev, varo naisia. Ne on petollisia ja salakavali. Ne käyttää miehiä vaan hyväksi. Anna sen pullo olla. Enkä. Jumalauta!